Heipä hei! Eilen ei tehty ollenkaan vlogia, koska mä en jaksanut. Jouluruuat painoin. Tapanin päivä meni ohi, kun me normaalisti ollaan tehty niin, että me pidetään se 25. päivä semmosena välipäivänä ja sitten Tapanina sitten taas kokoonnutaan, mutta nytten se meni toisinpäin. Ja nyt on maanantai. Arki koittaa. Mahtavaa. Tänään mä menen kyllä töihin. Mutta Jampu saa jotain, mitä se on odottanut nyt yli joulun, kun ei kerännyt tulla joululahjaksi. Niin nyt pitää paketti laittaa postiin menemään kohti Hyvinkäätä. Mutta sitä ennen mennään nyt sinne Rääppiäisille, eli mennään syömään mummelille, eli äidille. Mennään syömään jouluruokia ja sitten vielä vähän kahvia ja piparia ja sitten viedään hagi-vagi. Lähetetään menemään sinne, mihin sen piti mennä. Jo alkujaankin, mutta jostain syystä hirviö päättikin tulla tänne ensiksi. Niin viedään se sinne sitten. Posti toimittaa eteenpäin. Tää oli, tää nyt kun se Skidi on siellä odottanut niin kovasti tätä ja tänäänkin on kysellyt vaikka kuinka monta kertaa, että missä se voisi olla ja posti ei lähettänyt mitään seurantaa. Kiinasta tuli kyllä seurantakoodi, mutta se päättyi sitten siihen, kun tämä päätyi Suomeen. Niin sitten se seurantakoodi ei enää kertonut eteenpäin mitään tietoja. Ja postilta ei tullut omaa seurantakoodia ja nyt se sitten pamahti mun postiluukusta ihan just äskettäin. No niin, joo. No nyt se on tässä näin ja Skidi on tyytyväinen, se on nyt on pääasia. Se tietenkin haluaisi tän jo nyt, mutta se saa sen nyt sit varmaan yli huomenna, jos tää huomenna lähtee, niin joo. Mut nyt jo syömään. Täältä tähän. Toimiihan tää nyt. Tää on pari kertaa kaatunut silleen tää kamera, kun mä aloitan suoraa kuvaamisen. Niin sitten on tiltannut. Mut nyt näyttää toimiva. Siis se on ihan mennyt sillä tavalla jumiin, että on pitänyt akku irrottaa. Se voi olla muistikortissa tai sit se on liittyy varmaan jotenkin lämpötiloihinkin. Siinä on voinut semmonenkin joku olla. Ja sitten se muistikortti tosiaan, että se on jotenkin liian hidas aloittamaan tavallaan. Tää tekee niin monta asiaa siinä, kun se käynnistyy. Kyllä tän pitäisi ihan U3 olla kuitenkin, että kaikista nopeinta. Niin ei oo ihan voinut luottaa siihen, että mä painan vaan rekkiin, niin se käynnistää ja alkaa kuvaamaan. Ja nyt näyttää toimivan. Tällainen tosiaan Jokioinen on 26. päivä, kun nyt on tietenkin jo illalla. Oikein kiva. Täällä on semmonen 17, 16, 17 astetta kai tällä hetkellä pakkasta tietenkin. Kyllä on mahtava juttu toi, että tää iso asetus nyt muuttuu automaattisesti. Voi tosiaan olla, että se on ollut jo toi ominaisuus, mutta nyt tosiaan niin mä oon sen nyt tavallaan hokannut vasta. Koska ei tähän mitään automaattisia virmuspäivityksiä tietenkään ole tullut. Viimeisin virmus pitää solvettaa. Niin.
Onhan tää kivan näköistä. Tätä lunta ei mitenkään mahdottomasti ole. Mut sillä lailla, että kaikki on valkoista. Ei ole mitään isoja tuloksia saadessa. Jatketaan myöhemmin kuvaamisia. Täältä tähän.